No niin, moi! Tää on mun eka video mun omalla kanavalla. Joo, eli mä oon semmosella kanavalla myös kuin Random Boys. Ja täällä on pari tyyppiä, eli Sisu toimii mun kuvaajana. Ja no, tulkaa mun skuuttikaveri vaan. Joo, mutta tää on mun eka video tällä kanavalla. No, joo, mutta tää on treili-video. Sisu, ota lisää kuvat, koska sä oot kuvaaja. Ok, eli kuvan tänne päässyt. Näkee tarkemmin tosta. No niin, niinku. Eli joo, nyt lähtee. Joo, toi oli mun. Tolleen selkeä. Joo, ja sitten, no mä yritän silleen. Noin. Sitten vielä kovista ohista ja sitten taas siinä. Okei, eli kiitti kun katsoitte. Tää oli mun reilivideo. Se on sitten ensi kertaa.